Hou, kuka se siellä on? Mun fasekaverit. Tähän on tää pukki. Joo. Mä tulin sanoa, että joulu on kohta ovella. Niin, onks se sun ovella? Jolla on oltu niin saakelin kilttejä. Ihan kaikki. Säkin oot ollut kiltti. Niin, sinä oot peukuttanut kovasti pukkia. Jos toistakin tonttua. Mut hyvää joulua kaikille, toivoo pukki. Yes. Et Merry Christmas vaan tu kaikille pukin ulkomaalaisille vieraille. Nähdään fasessa. Joukosta joo. Merry Christmas. Mökö. Merry Christmas.